Vappusniemi. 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 No kyllä täytyy tämän elokuvan kunniaksi nyt sanoa Vappusniemi. Mielimakukakku. No mielimakukakku luonnollisesti. Mielimakukakku, ehdottomasti. Mielimakukakku. No mulle, mun kohdalla ne olisi sama asia. Mun mielimakukakkukin olisi pelkkää suklaata. Pikkuhillo. Superpallohilloke. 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 Okay. Superpallohilloke. Sukkamehu. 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 Sukkamehu kiinnostaa, vaikka vähän ällöttää. Pääsiäismehu. Sukkamehu. Letut. Kaneli. Letut. Letut. Kaneli. Kanelipullo. Mutkikas reitti. Mutkikas reitti. Mutkikas reitti. Määränpää ratkaisee sitten kuitenkin. Ei. Eiku matkahan se on, joka ratkaisee. Mutkikas reitti on pidempi ja parempi, näkee enemmän. Mutkikkaat reitit on yleensä kivempiä kuin suorat. Mutkikas. Oikotie. Mutkikas. Nukutuskello. Nää nukutuskello. Oi, nukutuskello, todellakin. Herätyskello. Nukutuskello.